10 reikä. Olkaapa paikalla. Siinäpäs on, kuulkaas, torstain äijäsetti. Tex-Mex kanaa. Coca-Cola ribsiä. Vielä jäi vähän ripsen palasia. Ja eilen illalla pyöräyttämäni salaatti on myöskin. Osa sitä salaattia. Ei sitä paljoa ole enää. Tuli eilen illalla syötyä aika mukavasti. Siinä on sitten myöskin. Eiköhän sitä taas muutaman tunnin eteenpäin pärjäile. Ja illaksi. Arvottaapas, mitä ajattelin iltapalaksi pyöräyttää. Kuulkaas. Tämmösiä täysjyvä tortilla lättyjä. Sitten päälle Viola valkosipuli dyöde jyystöä. Ja sen jälkeen siihen tulee Helsingin kauppiaiden leipäbaari. Porsaan pippuri sisäfile. Voin luvata, että on. On nimittäin hyvää. Ja viimeinkona, mutta ei vähäisimpänä, mozzarella juustoraastetta. Siitä lähtee iltapala letut. Ja kyllähän minä nyt tässä päivän aikana muutakin syön kuin pelkästään tämän vain. Jotenka. Ai niin. Tätäkin vielä on tätä herkkua. Poppis is best. Hei. Tulkaapa illalla 10 aikaan, niin höpötellään taas kaikkea mukavaa. Tiedän, vaikka katsellaan vanhoja videoitakin ja sitä ei tiedä. Ei tiedä, jos sorrutaan synteihinkin. Mutta tulkaa illalla 10 aikaan. Kiitos kaikille teille rakkaille katselijoille.